Haluatko aloittaa kryptovaluuttojen treidauksen Binancessa? Ensimmäinen askel on henkilöllisyyden vahvistus. Katsotaan, miten se käy tietokoneella. Kirjaudu Binancen tilillesi ja siirry käyttäjävalikkoon. Valitse Vahvista henkilöllisyys ja seuraavaksi tarvitset henkilöllisyystodistuksen, kuten passin tai henkilökortin. Lataa kuva tai ota kuva asiakirjastasi, näin nopeutat tarkistusta. Seuraavaksi tulee selfie-vaihe. Ota kuva kasvoistasi kameralla. Varmista, että kuva on kirkas eikä mitään peitä kasvojasi. Kevyt juttu, mutta tärkeää tilisi turvaamiseksi. Vahvistuksen jälkeen saat sähköpostin, klikkaa linkkiä ja homma on valmis. Sinun henkilöllisyytesi tarkistetaan yleensä muutamassa minuutissa. Binance on maailman suurin kryptopörssi, jossa kaupat käyvät turvallisesti ja nopeasti. Kun henkilöllisyytesi on vahvistettu, pääset hyödyntämään kaikkia palveluita. Muista käyttää suosittelukoodia rekisteröityessäsi, sillä voit saada jopa 20% alennuksen kaupankäyntikuluista Binancessa. Linkki löytyy kuvauksesta.